ehkä kuullut Access Consciousnessin Kenelle tää kuuluu -työkalusta, joka on aivan huippunopea työkalu pääsemään eroon kaikenlaisista erilaisista oireista, niin fyysisistä kuin psyykkisistä, koska usein ne ei ole sun, sä oot tietoinen siitä, mitä sun ympärillä on meneillään. Vaikka sä kuinka kuvittelisit, että sä et ole tietoinen, niin sä oot. Se on kaikkein meidän luonnollinen tila. Pieni esimerkki tästä mun omasta elämästä, tästä työkalusta. Tässä meidän taloyhtiössä käy joku niittämässä jollain niittokoneella kaiken mikä kasvaa. Niin se aina niitetään tasaisin väliajoin pois. Ja mulla on aina ollut sellainen tosi, että ärsyttää ihan sikana ja kun sitä tehdään. Ja mä oon aina ajatellut, että se tulee oikein sellainen vihainen olo. Että mä oon aina ajatellut, että se on mun. Ja se johtuu siitä, että mä en tykkää, että ne kaikki kasvit leikataan. Mutta sitten kävikin niin, että taas oli tämä tilanne päällä. Niitettiin jotakin pois täältä. Ja just sillä hetkellä, kun tämä niittäjäkaveri oli menossa tuosta mun etupihalta, ainoat kukat, mitä siinä edes kasvaa, niittämään pois, mä satuin huomaa sen, mä avasin oven ja olin sanomassa, että niitä ei tarvii, että ne voi jättää kasvaa siihen. Ja mä näin sen henkilön, joka tätä hommaa tekee. Mä en siis ole koskaan häntä ennen nähnyt, mä oon vaan tuntenut, että kun hän on täällä ja sit mua ärsyttää. Näin tämän henkilön ja mä olin, se ärsytys, se viha, se sellainen hokkaan kaikki, se leuan kiristys, ne ei ollutkaan mun. Se oli tasan mitä tällä henkilöllä oli meneillään. Ja aina kun se oli täällä, niin mä tunsin sen, mä koin sen ihan kun mä olisin itse tosi vihainen ja ärsyyntynyt ja mun leukaperää kiristäisi. Ja kun mä huomasin, että se onkin tuon tyypin, kenelle se kuuluu, lähetät takaisin lähettäjälle. Ja koko juttu keveni saman tien, mä teisin, että en mä olekaan vihainen, ei mulla itse asiassa ole tästä näin suurta näkökulmaa. Mihin kaikkeen sä voisit käyttää tätä työkalua, minkä sä uskot olevan sun. Mutta jos ei se ole kevyttä, ei se ole sun.